Me ollaan oltu mukana aina. Jo siitä lähtien, kun tehdas starttasi vuonna 1968. Se on ollut meille kunnia-asia. Savon Sellun toiminta alkoi vuonna 1968. Ja niin alkoi myös yhteistyö KUPSin kanssa. Taustalla oli paikallisten metsänomistajien hanke, mutta se vietiin maaliin valtion tuella aina presidentti Urho Kekkosta myöten. Kekkonen muurasi peruskiven ja Savon Sellun tuotanto käynnistyi. Tänä samaisena vuonna Kuopion Palloseura voitti ensimmäisen Suomen Cupin. Savon Sellu siirtyi Mondi Groupin omistukseen vuonna 2018 ja heti seuraavana vuonna Kuopion Palloseura voitti mestaruuden 40 vuoden tauon jälkeen. No onhan niitä tarinoita. Yhteistyö on ollut hyvin monimuotoista. Välillä ollaan tarjottu asuntoja, työpaikkoja sekä pelaajille että lähipiirille. Mutta ajan myötä yhteistyö on myös muuttunut. Yhteisöllisyys on tärkeä meidän yhtiössä. Ja KUPS auttaa meitä järjestämään perhetapahtumia henkilöstölle ja heidän läheisilleen, ottelutapahtumia, perhepelejä, liikunta- ja virkistyspäiviä. Elämyksiä, joita ei saa muualta. Entäs sitten tämmöinen huhu, kun korona iski, olitte pyyhkineet yhteistyösopimuksesta summan yli ja korottaneet sitä ruuhkasta. Haluatko kommentoida? Emme luonnollisestikaan kommentoi kahden osapuolen välisiä sopimuksia, mutta siinä tilanteessa, kun korona tuli, epävarmuus oli merkittävää joka puolella. Silloin ajateltiin, että ehkä KUPS siinä tilanteessa tarvii hieman enemmän tukea.